Moi! Kun myyntiä lähdetään skaalaamaan, niin uusien asiakkaiden löytäminen on totta kai yksi tärkeimmistä asioista. No mistä niitä sitten löytää? Perinteinen vastaus on tietysti se, että otetaan luuri käteen ja lista eteen ja lähdetään paukuttaa siitä. Mutta tämä on yhä harvemmin se paras vastaus tähän kysymykseen. Tapoja on hirveän paljon enemmän, mahdollisuuksia on paljon enemmän kuin aikaisemmin. Maailma on muuttunut. Ja se on muuttunut myös monimuotoisempaan suuntaan, joka tarkoittaa sitä, että riippuen siitä, että millaisella toimialalla toimit, mitä kohderyhmää tavoittelet, minkälainen prosessi sulla on siinä taustalla, niin parhaat tavat toimia voi olla tosi erilaisia. Voisi sanoa niin, että älä lunttaa naapurilta, koska se on vastaamassa eri kysymykseen kuin sinä. Me etsitään tällä hetkellä sellaisia yrityksiä, jotka kipuilee tämän asian kanssa. Eli kontaktointia tehdään, mutta sieltä ei tule niitä tuloksia, mitä sieltä pitäisi tulla tai mitä sieltä on ehkä aikaisemmin tullut. Meillä on tähän vaivaan muutama tosi tehokas lääke. Jos tämä aihe on sellainen, minkä kanssa olette kamppailu viime aikoina, niin laita viestiä. Katsotaan, mitä me voidaan tehdä.